Morjesta. Tänään olisi testissä 70 € laajakaista seosmittari. Mulla meni PLX seosmittarista laajakaista lambda hajalle ja mä tilasin uuden jo, niin mä löysin tämmösen samalla. Elikkä tämä mittari, seosmittari oli niinku sama hintainen kuin mitä se pelkkä aito Bossin lambda. Elikkä tää on tosi kyllä mielenkiintoinen homma. Oho, tässä on vähän mönkiän osia tiellä, mutta otetaan se nyt tosta pois. Elikkä tämä on tämmönen JJ-kokomerkkinen, erittäin kiinalainen, mutta tässä on käytännössä samat palikat, mitä mulla tuli siinä PLX:nkin mittarissa mukana, mikä on jo kohtuullisen mielenkiintoista. Eli tämmönen boksi. Sitten tää tuli tietenkin lambdan mukana, mikä on täällä. Tämä on joku kiinalainen. Joku ihan kiinalainen lambda, mutta en tiedä vaikuttaako toimivuuteen. Sieltä tuli tietenkin tämä ja tuli tulppa sille ja kaikki niinku tarvittava. Ja mä nyt tämän askartelen tähän mönkiään. Elikkä mulla on tässä, mä tänne vaihoin kaasarin, tommosen vähän isomman kaasarin jokuna aika sitten. Ja tämän pitäisi nyt säätää seuraavaksi. Kyllä mä se aika hyvin sain säädettyä, mutta onhan se laajakaistalla kivempi säätää kohilleen. Ja tosiaan täällä oli näitä suuttimia ja kaikkea, mitä tohon nyt tarvitsee. Ja tuli tuo uusi imukaulakin tohon. Joo, tosiaan mä nappasin tosta tuon alukäyrä irti ja hitsasin ton mutterin, tai mitä nyt voi sanoakaan. Holkin tohon noin kiinni ja tosiaan sokkona piti hitsata, kun ei toiminut tuo mun automaattimaski ollenkaan, niin oli koko ajan mustana. Mut juu, se tulisi tänne näin ja katsotaan miten se pelittää. Ihan mielenkiintoista nähdä, kun tää maksoi vaan sen 70 €, että voiko tää oikeasti toimia. No niin, nyt olisi kaikki kytketty testiä varten. Elikkä tämä lambda tuli tänne. Mä katsoin, että se ei voi osua mihinkään. Mutta totta kai se osuu tuohon flektiin, mikä tässä on. Piti vähän taivuttaa sitä niin. Mutta joo, tuo lambdahan pitää laittaa vähän noin niinku yläviistoon, että ei saa laittaa mitenkään tuonne alapuolelle tai yläpuolelle putkeen aina, minkä se laittaakaan. Niin se kestää paljon kauemman aikaa niin kuin hyvänä. Kaikista paras on se, jos laittaa suoraan, niin kuin, suoraan alaspäin osoittaa, mutta mä tohon kohtaan se laittaa justiin, kun tuossa oli niin kuin levennys tuossa putkeessa justiin tuossa kohtaa, niin kuin näette varmaan. Koska tuo uppoo aika syvälle tähän näin pieneen putkeen tuo lambda, niin sehän blokkaa sitä virtausta aika pahasti. Mut juu. Eikä siellä oli tommonen ihan perus lambda. Laajakaista lambda. Ihan samanlainen kuin nuo arvokkaammatkin, mutta ei vaan ollut noita mitään merkintöjä niin kuin niissä kunnon lambdoissa on. Perus tämmönen 5-johtoinen. Sitten se kytkettiin sitten tänne tonne liitokseen. Sitten tuolta meni virta. Ja tämä menee sinne näytölle tää toinen. Elikkä tonne. Ja nyt tää pitäisi olla ihan toimintakunnossa,
kun lyön tältä virrat vaan päälle. Joo. Ja jos tämä toimii oikeasti, niin tämän luvun pitäisi nousta 20 nytte. No niin. Eli tämä näyttäisi, että tämä voisi toimia. Eli jos tuo olisi jäänyt jonnekin tuonne 14.7 tai johonkin, niin tämä ei voisi toimia silloin. Eli tämä pitää näyttää nyt maksimia. Niin kuin tämä ilmeisesti tuo, missä on maksimi tuo 19.82. Joo, yes. Eli tämä niin kuin periaatteessa voisi toimia aivan täysin. No niin, tein tässä vähän huoltoa samalla. Entä tuo uusi imukaula? Tuo on tuosta Yamaha TTR 225, niin kuin tuo kaasarikin. Eli jos tähän haluaa tämmöisen halvan virityspaketin, niin nuo laittaa sitten vaan, niin nuo on joku 50 € tai jotain, onko edes niin paljon yhteensä. Niin saa selkeästi enemmän tehoa tämmöisestä rallysta. 250 ATV. Ei siitä sen enempää. Ja tosiaan laitoin tuo nokkaketju kiristimme tänne kans uuden, mikä mulla on oottanut tuolla jo varmaan vuoden asennusta. No, nyt sekin on siellä sitten. Ja pitää tuohon tuo kiristin laittaa tuohon imukaulaa, mutta muutenhan tää näyttää ihan hyvältä. Joo. No eikä me ajatellaan, että toimiiko tää. Niin tuo ilmanputsari tuolla vielä irti, mutta kun tuo oli lyhyempi tää uusi imukaula, niin tuo ei riittänyt tuo putki tähän. No, pikkujuttu. No tohon laitan nippustajat on kiinni erittäin hienosti. Mä en tiedä, että tää luultavasti käy nyt liian rikkaalla, mutta eihän se selviä ennemmin kuin lähtee kokeilemaan. Eli nyt se on taas tuolla maksimissa ihan oikein. Tuntuisi näyttävää. No joo, tässä kävi viime videossa sellainen homma, että täältä tuo starttimoottori antautui. Eli mä luulen, että siellä meni starttirele tai jotain meni hajalle, mutta se olikin tuo itse starttimoottori. Niin mä tilasin tähän suoraan ton Hondan. Eikä tämä ole Hondan kopio tämä. Eli johin siihen just ton Hondan samasta ton starttimoottorin sitten, niin kuin ei tätä saanut tätä ralli omaa mistään. Sitä hiili oli aivan palasina. Ihan halkeillut pilalle, niin sen takia se ei toiminut. Enkä löytänyt mistään oikealla mitoilla hiiltä tähän näin. Niin. No, nyt on sitten uusi tuo starttimoottori. Mutta kokeillaan mittaria nyt. Otetaan täältä tuo eka tää bensahana tuolta auki. Katsotaan mitä tää näyttää. Kyllä kulkee. Kokeillaan tää käyntiin vaan tästä. Järkyttävän rikkaalla nyt. Tää kyllä epäilyttää tuo 10, kun tää käy kumminkin näin hyvän kuulosesti. Laitetaan ryyppyä täältä. Ja kyllä se heti ainakin sammuu, kun ryyppyä laittaa. Mitäs kaasu sanoo?
Käy kyllä mukaan ihmeen rikkaalla tämä. Mä kyllä epäilen tuota vahvasti tätä lukemaa tossa. Siis mä tiedänkö, että tää käy liian rikkaalla, mutta en mä usko, että se ihan noin paljon liian rikkaalla vois käydä. Tää reagointiaika on tosi hidas. Tässä on joku niinku sekunnin viive ehkä tän toiminnassa. Se nyt ei periaatteessa haittaa mitään, mutta kun vertaa siihen mun PLX, niin se on niinku toimii saman tien. Ja tässä on tämmönen viive kumminkin tässä. Kyllä näköjään nousee koko ajan tuo meidän seos täällä. No en tiedä. Mut joo, antaa tää vähän käydä tyhjäkäyntiä eikä vähän ajaa pikkainen lenkki ja katsotaan mitä tää näyttää seokseksi. No joo, eli tää kävi aika rikkaalla tuon seosmittarin mukaan. Mä pikkasen kyllä epäilen sitä, mutta no katsotaan. Elikkä mä vaihan tänne pienemmät suuttimet vaan. Elikkä täällä oli pääsuuttimena 130 ja tyhjäkäyntisuuttimena 42. Eli pääsuutin, miten mä nyt aikaisemmin on säätänyt näitä näin, niin pitää olla ainakin 20 numeroa pienempi. Eli me lähdetään jostain 110 tai jostain semmosesta liikkeelle. Mitä lähdetään testaamaan. Katsotaan sieltä joku ja sitten tämä oli se 42, niin kokeillaan tähän jotain vaikka 10 numeroa pienempää. Eli se olisi sitten 32. Tää tyhjäkäyntisuutin, tää olikin vähän hankalampi homma, sillä tässä tämä 42 koko vastaa näissä mun suutit, mitä mulla on, näitä Mikunin alkuperäisiä, tää on joku Kiinakopiosuutin tämä, ne on Mikunin alkuperäisiä suuttimia nämä, niin se vastaa jotain 20 numeroa. Elikkä kokeilinkohan mä sitten jotain 15 tai jotain semmoista. No verrataan tässä 20 ja tässä on alkuperäinen ja 20 nyt vierekkäin. No lähestulkoon samaan kokoiset. Elikkä mä ajattelin kokeilla suoraan täältä sitten jotain 15 tai jotain semmoista. Onneksi mulla nyt näin pieniä sitten sattuu olla. Olisikohan tää 15 sitten vaikka. Kun tuo koko tuo alkuperäis on ehkä joku 2,5 tai jotakin. Niinku tässä niinku mitoituksessa. Eikä mä oikein tätä 15. En tiedä toimiiko yhtään, mutta katsotaan 15. Sitten pitää katsoa tää pääsuutin vielä. No tää pääsuutin nyt oli aika lähellä oikein kokoista. Mitä mä vertasin näihin Mikunin alkuperäisiin suuttimiin, niin mä nyt testaan tässä ihan 10 alkuun niin 100. Katsotaan miten tää pelittää. Eli laitetaan nuo tosta tonne ja käydään testiajolla. Mä laitan tonne nuo suuttimet jo. Sitten päästäänkin testaamaan. Nyt on tyhjäkäynti huomattavasti parempi.
mitä aikaisemmin. Mutta nyt tää käy jo vähän liian laihalla, niin kuin varmaan huomasittekin. Satanen oli vähän liian pieni, eli 110 seuraavaksi testiin. Tosiaan tuo tyhjäkäyntisuutin tuolla. Se oli pieni mikä mulla on, eli 15 ja älyttömän pieni. Niin tää käy silti liian rikkaalla, vaikka mulla on seosruuvi käytännössä kiinni tuolla. Eli tähän laittis vieläkin pienemmän sen suuttimen. No, pitää etsiä 10 tai jotain jostain, jos tähän löytäisi vielä. En tiedä saako kyllä niin pieniä enää. Mutta joo, laitan tuosta 10 tonne ja käydään taas testaamassa. No niin, nyt se alkaa olla aika hyvin säädöissä. Ja tuliko koire katsomaan? Sisu? Joo, kyllä siellä on. Joo, hyvä. Niin tänne tuli saan 20 suutin. Ja sitten mä neulan säädin käytännössä niin alas kuin pystyy, eli niin laihalle kuin pystyy. Mutta jos sääti niin laihalle kuin pystyy, niin sitten mä teki semmosen boauksen, eli se kävi hirveän laihalla. Seos meni heti 20. Eli mä tein sillä lailla, että mä laitoin sen, siinä neulassa on sokka, niin sen sokan alle millin prikan. Eli mä sain pikkasen nostettua ylöspäin sitä neulaa sieltä, niin sitten pääsi eroon sitä boauksesta. Ja no nyt tämä on aika hyvä, mutta tämä käy yhä liian rikkaalla osakaasulla. Ja sitten täyskaasulla, jos menee pitkän matkaa, niin se on siellä 14 seos suurin piirtein. Eli ehkä se olla pikkasen rikkaamalla, mutta on se nyt aika hyvä. Mutta paksumman neulan tänne pitäisi laittaa tänne kaasariin, että saisi toimimaan kunnolla. Ja tosiaan tässä oli sellainen jännä juttu, että kun mulla oli tää suoratin paikallaan, bensan suorati, niin jos mä ajoin kaasupohjassa yli 15 sekuntia, niin tämä on käymään laihalla. Koska mä veikkaan, että tämä ahisti tämä suoratin. No, otin tämän suorattimen pois tuosta välistä ja nyt toimii aivan täysin. No, tosi mielenkiintoinen homma, että kai tommonen, tuo on kohtuu iso kaasari kumminkin jo, niin kai se vaan sitten tai tämä ahisti sen virtausta liian paljon tää suoratin. Toki tässä oli aika iso lenkki nyt, sitä bensaletkua, niin ehkä sekin voi vaikuttaa siihen, kun tämä oli siinä välissä vielä, että jos sekin vaan heikenti sitä virtausta niin paljon sitten joo. Mutta joo, kyllä tämä niinku aivan toimii tämä JJ-kokon seosmittari. Siis vähän tää on niinku liian hidas mun mielestä, niinku jos aikos saada niinku oikein helposti tehtyä säätöjä. Eli tässä on semmoinen sekunnin viive ehkä tässä näin. Jos vertaa PLX:ää, mikä mulla on tuolla autossa, niin siinä ei ole mitään viivettä. Se on niinku saman tien tää mittari lukema vaihtuu, kun jotain tapahtuu. Mutta tässä on ehkä joku sekunnin viive, niin se voi aiheuttaa sen, että voi tulla säätöjen kanssa sitten vähän hankaluuksia. Koska tää näyttää vähän aikaa väärää seosta, kun vertaa siihen, mikä siellä on. Mut kyllä tällä saa säädettyä auton tai minkä vehkeen tai vaikka mönkiäkin näin. Saa säädettyä aivan, että on kyllä sen 70 € arvoinen tämä aivan tää laitos.
No joo, pakko kyllä myöntää, että mä vähän yllätyin, että miten hyvin tämä oikeasti toimi, tää laajakaista seosmittari. Kun mä ajattelin, että se ei kyllä välttämättä toimi yhtään, koska se hinta oli vaan se 70 €, että niin kuin ihan älyttömän halpa seosmittariksi, kun ei mistään meinaa saada alle 200 € semmoista, mikä oikeasti toimisi. No tämä kyllä toimii, mutta se on ehkä vähän niin kuin hitaanpuoleinen. Elikkä jos jonkun vehkeen haluaa säätää, niin siinä joutuu käyttämään vähän enemmän aikaa, kun miettii, jos käyttäisi tämmöistä kalliimpaa vehkotinta. Mutta joo, kyllä mä tätä voi aivan suositella ja on ainakin ihan hintansa väärti. Mutta joo, eipä tällä kertaa tän enempää. Morjens!